Lumipeikko! Vielä vähän matkaa. Kiirehtikää, minun voimani hupenevat. Saitko nilkkarenkaan? Melkein. Otteli kirpaa. Sain sen! Vauhtia, Nipsu! Meillä on hieman kiire! Kuule, nuuskamuikkuna, jos minua työnnetään tuolla lailla jalkani menevät hyytelöksi. Minä en ole mikään seikkailija-tyyppi. Nyt nousi! Pian olemme huipulla! Onko se tähtitorilla? Stop it! Wait just a minute. No nuuskamuikkuna, mikä noista on pyrstötähti? In every marriage you get one Hä? chance. Vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Luulen, että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. Jos pystytähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire? Sano, Lumipeikko! Mitäs? Me olemme perillä! Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. We're saving Springfield. Sinäkö taas? Häivy! Olen kertonut sinulle kaiken, minkä tiedän. Minä en ole ollut täällä koskaan ennen. Ihan totta.